Käsipallo on perusperiaatteeltaan hyvin tyypillinen ja yksinkertainen laji, jossa pallo pyritään saada heittämällä maaliin tunnin mittaisen juoksevan peliajan aikana mahdollisimman monta kertaa, tai mielellään useammin kuin vastustaja. Mitä ominaisuuksia käsipallossa tarvitaan? Pitää olla fyysisesti vahva, pitää olla nopea, jäntevä. Sitten tosiaan on rohkeakin, koska sun on pakko puolustus, jos uskaltaa ottaa se isku vastaan, kun ei ole mitään suojia. Ainakin tahtoo nopeutta ja halu voittaa, niin se vie aika pitkälle. Onko lajin harrastaminen kuinka kallista? Halvempaa kuin suuri osa pallonlaista, mitä sä voit täällä pelaa, kun ei tarvitse paljon varusteita mitään tehdä. Mitä varusteita kassin on pakattava, kun lähtee pelaamaan käsipalloa? Kengät ja jotkut vaatteet ja pallot, niin se riittää. Pallon kanssa pelissä ei saa säntäillä miten tahtoo, vaan tähän on omat tietyt säännönsä. Pomputtaa kuljettaa ja sitten kolme askelta saattaa kun on pomputtaa, sitten kun pallo ottaa käteen. Kysyttäessä kuinka kovaa palloa voi heittää, tuli vauhdista erilaisia näkemyksiä. Maailman parhaat heittää suurin piirtein varmaan 170 kilometriä tunnissa. Ja mä voisin veikkaa, että Suomessa ehkä Tamminen heittää kovimpaa, varmaan kun silmänmääräisestä 40. Monta toistoa, niin kyllä henkilökohtainen ennätys on yli 100 kilometriä tunnissa. Jos lajista on kiinnostunut, pelaajilla on selkeä näkökulma, kuka lajin voi aloittaa ja miten lajia kannattaa lähestyä. Ehdottomasti kannattaa mennä katsoa, missä on lähin peli, mennä katsoa sitä peliä ja siinä näkee, millainen vauhti tässä on. Tässä tulee paljon maaleja ja yleisesti ottaen tässä on aina kaikilla hauskaa. Ihan kuka tahansa voi aloittaa. Sitten kun pääsee vähän tuohon jyvälle, niin ei täältä loppujen lopuksi on niin vaikea laji aloittaa. Kaikki mukaan, ei ole vaikeaa.